haluan toivottaa kaikki tervetulleeksi tänne tänään. Cheers! Pop-tähti Robinin 21-vuotis syntymäpäiväjuhlat sai dramaattisen käänteen. Jenni, nyt loppuu pelleily. Me tiedetään, että sä oot syyllinen tunnusta tai luita alkaa murtua. Voi ei, en mä pysty. Jenni, mitä ihmettä? Miksi sä myrkytit Robinin? Mitä? No eikä minä nyt olen myrkyttänyt Robinia. Mä rakastan Robinia. Täällä on poliisi. Mennään! Mitä? Avatkaa ovi. Mitä? Rakkaat ystävät, kuten kaikki tiedämme, Robin Packalenin 21-vuotis syntymäpäivät eivät menneet odotusten mukaisesti. Ja seurauksena on ollut monen päivän tukala paikka. Robin joutui ikävän myrkytystapauksen kohteeksi, mutta me selvitimme ansiokkaan salapoliisityön Facebookin ja komeutemme ansiosta, että kuka on syyllinen. Me lähdemme liikkeelle ilmeisimmästä. Mietimme pitkään, kuka pääsisi manipuloimaan illan turvallisuusjärjestelyjä, ellei itse turvallisuuspäällikkö. Esko Eerikäinen. Esko kuitenkin todisti syyttömyytensä koskettavan tribuutin avulla, jonka hän julkaisi sosiaalisessa mediassa. Robin ei. Nyt voimii kaikille faneille. Mun sydämestä puuttu palane. Se oli kaunista. Seuraavaksi Ernest ja minä epäilimme Robinin koiraa. Ei se kyllä varmaan. Siis, mitä se voi koira myrkyttää ketään? Ja minkä takia ei se varmaan ymmärrä sellaista konseptia? Pohdimme pitkään, että kuka voisi haluta pahaa Robinille. Ja katseemme kääntyykin pikkujuontajiin. Nuo hellyyttävät pikkuolennot saattavat hämätä suloisuudellaan, mutta söpön ulkokuoren alta saattaa paljastua sokerihumalaisia hirviöitä. Teoriamme oli se, että nuoriso on pilalla. Meidän on pakko tehdä Amazonin metsäpaloille jotain. Soitetaan Greta Thunbergille. Totesimme kuitenkin, että nuorissa on tulevaisuus. Epäilevä katseemme siirtyykin Jorma Uotiseen. Jorma! Ja hänen valikoivaan muistiinsa. Jorma, näetkö sä siellä juhlissa mitään? Näet sä jotain vai et? Mä en muista mitään. Kuka sä oot? Jos sä ei muista, niin ei muista. Uskottava selitys mun mielestä. On aika siirtyä illan pääepäiltyyn. Nimittäin. Urbaani legenda on kuin onkin totta. Robinilla on kaksoisveli. Rubin! Siis tää kaikki oli oikeesti ihan vaan vahinko. Ymmärtäkää, mä en oikeesti tarkoittanut. No siis hommahan meni niin, että siis... Mä tulin tänne aamulla. Mun oli tarkoitus mennä Klaffikoskuvista. No, ihan sama. Niin oli kuitenkin tarkoitus mennä laittaa tuota puutarhaa ja sitten mun oli pakko laittaa se tuholaismyrkky johonkin. Sitten mä laitoin sen siihen mehukannuun, koska mä en löytänyt mistään kastelukannua. No, sitten Robin tuli käymään ja no sehän sitten tietysti kaato siitä lasinsa ja joi. Mä en oikeesti tarkoittanut. Mä yritin koko ajan saada teille viestin kerrottua. Siis, olitko se sä, joka lähetti niitä savumerkkejä? Joo, olin. Hei, onks noin savumerkkejä? Minun täytyy kertoa teille... Se tuskin on tärkeää. Ja odotin teit siinä kahvilan edessä... Hei, klaffi pois! Ihan oikeesti. Odotin teit siinä kahvilan edessä, mut te ette kuunnellut ja juoksitte vaan pakoon. Herkku, tuntuuko susta, että meitä seurataan? Se oli hyvä juoksu. Oli semmoinen olo, kun mä olisin Kruisen tomppa. Ja sit mä lähetin teille pullopostia. Hei, kato! Pullopostia! Se ei varmasti tule tärkeetä missään vaiheessa. Onks tääkin sulta? Voidaanko tavata tärkeää asiaa koskee Robinia? Mä sain tän saman. Miten mä olisin voinut arvata, että tää koskee Robinia? Otsa se... Pizzalähetti, joka toi cateringin. Joo, mä olin se pizzalähetti. Mut osas niistä kerroista mulla on se ehdottomasti
Osa niistä kerrosmusta pitänyt mun mielestä. Mut mä löysin vasta-aineen. Mun japanilainen ikebana-mestari antoi tän mulle. Toivottavasti ei oo vielä liian myöhäistä. Väistäkää! Syntymäpäiväjuhlillaan dramaattisen sairauskohtauksen saaneen Robin Pakkaleenin tila on heikentynyt kriittisesti. Pakkaleen on nyt kuukauden ajan ollut sairaalahoidossa. Mikko! Robe, herkku, mitä ihmettä? Se pitää auttaa meitä. En mä ihan auttaa teitä, mä oon mennyt suolihuhteluun. Ei, mulla on tähystys, ei, kun mulla on kastraatio. Se on ihan sama, mikä sulla on. Meidän pitää päästä tuonne huoneeseen ilman, että kukaan huomaa. Ei mä voi auttaa teitä, mähän pilasin oman mainen, niin te olette kaikkien mielestä syyllisiä. Mikko! Muista kaustinen ja kesäkuu 2017. Totta kai mä autan teitä. No niin, kaveri oli palveluksen velkaa. Hei, mulla on idea. Sairaalan aula on viime päivinä ruuhkautunut Robin-fanien kukkalähetyksistä ja kirjeistä. Hoitohenkilökunta on tehnyt kaikkensa, mutta suosikkiartistin toipuminen näyttää epätodennäköiseltä. Koska myrkytyksen aiheuttanut ainesosa ei edelleenkään ole selvinnyt lääkäreille. Poliisilla ei ole rikoksen pääepäilyistä, Roope Salmisesta ja Ernest Lawsonista edelleenkään havaintoja. Julistetaan kuolleeksi 20.40. Meillä on vasta lääke! Mikä teillä kesti? Mitä ihme hövötystä täällä on? Täällä on kuollut mies! Mähän sanoin, että meillä on vasta lääke tässä näin! Me saatiin tää Robinin kaksoisveljeltä. Rubinilta. Ja tää nostaa vaikka kuolleista. Mitä? Esko. Esko Eerikäinen. Oot sä valen lääkäri? Aika usein sanotaan, että mä oon Asko. Eskon veli. Kaksosveli. On se lääke! Selvä. Väistäkää! Koita jaksaa. Se toimii! Robin, montako sormea sä näet? 1, 4, 2. Roope ja Erkku. Hei, ne teidän donitsit oli muuten ihan sikahyviä. Joo, kiitos. Mut missä mä niinku ole? Robin Pakkaleen, sä oot sairaalassa. Kato, kun sä ajetaan sun mikkiä vähän paremmin. Hyvä, että täällä on nykyajan terveydenhuolto on näin kehittynyttä. Sä oot sairaalassa, Robin Pakkaleen, koska sä vahingossa joit tuholaismyrkyt ja sä jouduit kriittiseen tilaan. Koko Suomi epäili meidän donitseita. Jostain syystä mä paettiin sitten saunaan, missä oli saunatima. Mentiin saunatima luota sitten Jorma Ootisen luoksi, joka ei muistanut kuitenkaan yhtään mitään. Joten Laakko Herva ja Jenni joutui auttamaan meitä. Ne auttoi meidät sitten Gandalfin, anteeksi, Juhani Mermaa ja Redfordin roolipelikerho, joka kertoi meille Henri Allenista. Mä en päästä Henri Allenin luoksi, mutta Janne Kataja susta on ottanut kyyti, koska meillä ei ole kolikko. Mä annettiin loppujen lopuksi kolikko. Sotta meidät kyyti työs meidät Henri Allenin luoksi, joka kertoi meille Jukka Haapalasta, joka kertoi meille videomateriaalista, jonka Jenni Kokander yritti tuolla. Me ei tiedetty, että se on Jenni Kokander, vaan me luulet, että se on Maria Veitola, ja se kertoi meille, että se on Jenni Kokander, jonka takia me epäiltiin Esko Eerikäistä. Ja sun koira. Ja pikkujuontaja, mutta se me saatiin vastalääkeä ja nyt sä oot siinä. Tää on ollut melkoinen Via Dolorosa. Erkku, Tommi Läntinen on täällä. Joo, kaveri oli tunnelman velkaa. Ymmärrän. Joka tapauksessa kaiken tämän jälkeen on ilmiselvää, että se, joka myrkytti Robin Pakkaleenin, oli sinun kaksoisveljesi Rubin pizzalähetti. Mutta hän antoi myöskin tämän vasta-aineen, jonka sai ikebanamestarilta. No näinpä. Hei, siis rubbari, siis tehän olette tavanneet. Eikö aika mukava sälli? Komea mies. Komea mies. Kyllä. Robin ja Robin, mikä pari, valon lapset käsi käy. Tässä tilassa ollut artisti Robin Pakkaleen on kokenut ihme parannuksen. Ja kun kaupungin, maailman, Suomen etsityimet, viidetaiteilijat Lawson ja Salminen toivat hänelle vasta-aineen. Roope ja Erkku on sankareita. Robin, mikä on olo? Ihan sopivasti onnellinen. Ja koska olet valmis palaamaan keikkalavoille? No mennäänkö vaikka heti? Uskomatonta, hyvät naiset ja herrat, Robin Pakkaleen!